Tärkinimi löytyy ainakin. Perinteitä löytyy myöskin. Kysytäänpäs. Perinteinen nimi oikein kunnon kalanimi Särki. Mistäs tuo pohjautuu tuo nimi? No se ilmeisesti on Särkisalosta peräisin, kun tuotanto on 40 vuotta sitten aloitettu Särkisalossa. Sen jälkeen se siirtyi Pernioon ja siellä edelleenkin. Mutta Särkivenellä on oma historiansa ja ylipäätään tekotapansa. Kerropas jotain siitä. Kyllä nämä lasikutuveneitä ja nämä on alun pitäen jo tehty saaristokäyttöön. Eli vakaiksi, turvallisiksi, joilla pystyy alkossakin liikkumaan. Ja malleja on aika paljon, on soutuveneitä sekä myöskin isompia veneitä. 90-luvun puolivälissä, kun nämä siirtyi meidän omistukseen nämä mallit, niin aloitettiin näiden soutuveneiden kunnostus ja modernisointi. Eli vanhat rungot on säilytetty, mutta sisäosat on kokonaan uudistettu. Ja nyt sitten, kun alkoi venealalla vähän huonommat ajat tässä elokuussa 2008, meillä oli ihan tarkka aika siitä, ja silloin näytti siltä, että tätä kauppaa alkaa vähän hiljentyä, niin ryhdyttiin kunnostamaan näitä isompia veneitä, ja tässä on vieressä nyt ensimmäinen tulos vanhasta Särki 425 kunnostettu Särki 430, joka on nyt ollut myyntikunnossa tässä muutaman 3 talven aikana, ja tämä on osoittautunut kyllä menestykseksi. No, kerro vähän tuosta kunnostusprosessista. Se ei ainakaan ihan jokaisen miehen hommaa ole, että minkälainen prosessi se kaikkiaan on. No, siinähän joudutaan nämä sisäosat rakentamaan oikeastaan kokonaan uudestaan. Ja kyllä siinä työtä riittää paljon, ja sen jälkeen näissä veneissä on nykyisin myöskin nämä CE-hyväksymiset, jotka aiheuttaa sekä lisää työtä että nimenomaan kustannuksia niin paljon, että koko prosessi on tietysti hidas. Se kestää, meilläkin on veneitä runsaasti tässä, niin se kestää monta vuotta se prosessi. Sama nyt sitten näiden pulpettiveneiden osalta. Tässä on ensimmäinen valmiina ja seuraava valmistuu ei varmaan ensi kesäksikään, että kestää kuitenkin pitkään tämä kunnostus. No minkälainen ero voidaan katsoa uudelleen kunnostettu ja täysin uusi vene? No ainakin näiden veneiden osalta meidän täytyy pysyttäytyä tässä kunnostuksessa, koska näiden rungot on niin hyviä, että niitä ei uskalla mennä muuttamaan. Tämä on todettu muun muassa testeissä, että merenkulkuominaisuudet on tässäkin veneessä paremmat kuin missään vastaavassa Suomessa myytävässä veneessä. Näillä linjoilla aiotte sitten myöskin toimintaa jatkaa? Kyllä, pyritään seuraavat uudistukset tekemään tästä 1,5 metriä pidempään veneeseen, joka tulee näyttämään samanlaiselta kuin tämäkin ja ominaisuudet on samaa luokkaa, koska runko on täsmälleen saman mallinen, se vaan mitat vähän kasvaa. Mutta jatkossa tullaan kyllä jälleenmyyjien verkostoa rakentamaan ja kehittämään. Se on ainoa keino, millä myynti saa lisättyä tästä eteenpäin. Tämä on niin kuin hyvä lähtökohta. Joo, tämä on niin kuin yleisön suosikki tälle, että ihmiset tulee katsomaan paljon tätä, vaikka niin sitten muuta katsoessaan, niin se tykkää tästä kovasti. Joo. Eli suora tämä linja. Nimenomaan. Ja mitä se sitten tarkoittaa käytössä? No käytössä se tarkoittaa vakavuutta. Se ei kallistu niin paljon, koska perä kantaa. Ja sitten ollaan astetta pitemmissä ilmeisesti näissä, mutta onko systeemi sama? Kyllä. Malli on sama. Leveitä, tukevia malleja. Tässä on myös korkea keula, mikä halkaisee aallon paremmin ja estää sitten myös roiskeita tulemasta sisälle. Ovatko nämä myöskin uudelleen kunnostettuja veneitä? No, rungot on samat, mitä on ollut jo pitkään, mutta sisäosat on uudistettu kokonaan. Että tuohon pitkärikisen mallin on muun muassa tehty uutena tuo takalaatikko, jonne saa polttoaine säiliön suojaan. Tämä 411 on tehty pitkärikiselle koneelle. Tähän on myös tehty irrallinen säilytyslaatikko, mihin saa pelastusliivit ja vaikka kaloja. Siinä aikamoinen saalis mahtuu. Aikamoinen. Sitten ollaan jo vähän eri mallisessa veneessä. Kyllä, tämä on ensimmäinen uudistettu pulpettivenen malli, missä on pyritty saamaan hyvät tilat sekä liikkumisen että tavaran säilyttämiseen. Keulaan ja perään on tehty vesireijällä varustettu säilytyslaatikko naruille ja ankkurille. Ja keskeille on 3 luukun alle tehty 5 laatikkoa, minne saa runsaasti tavaroita piiloon. Ja mistä tämän pulpettivene sitten tunnistaa särkiveneeksi?
No kyllä, se on tämä korkeat laidat ja suhteellisen leveä malli, mikä on näille tyypillistä. No mitäs yrittäjä suvun nuorempi polvi sanoi tästä uudelleen kunnostamistouhusta? No kyllähän se on aina aika aikaa vievää hommaa ja paljon on miettimistä yksityiskohdissa, että asiakkaat on entistä vaativampia. Särki 430 pulpettivene, mitäs voisit sanoa sitten veneen varustelusta? No tässä veneessä on keskitytty siihen, että tässä olisi kaikki oleellinen ja hyvää. On erityisesti se, että tässä on koko luokkansa ainoana hydraulinen ohjaus, mikä tekee ajamisesta todella kevyttä ja syksyn pakkasilla ohjaus toimii. Sen lisäksi tässä on vakiona virran ulosotto, sähköinen pilssipumppu, uimaportaat ja kaiteet, mitä monissa tarvitsee hankkia lisävarusteena. Mitenkä on? Tuliko siinä kaikki oleellinen särkiveneestä sitten kerrottu? No sadevesi tyhjentyvyydestä ei vielä ollut oikeastaan puhetta, että tämä on nyt vanhasta mallista korotettu niin paljon, että on taatusti sadevesi tyhjenevä. Ja tämä systeemi on lisäksi sellainen, että siellä ei ole yhtään hanaa eikä letkua eikä klemmaria, se on pelkkä lasikuitua koko systeemi. Ja takaiskuventtiili takaa, että vettä ei veneeseen tule lainkaan. Ja kun on kerran uudelleen kunnostettu, niin mikä se veneen sitten särki? No sehän on nyt semmoinen juttu, että tämähän on asiakkaalle mahdollisimman turvallinen ostos. Tähän ei voi mennä rikki enää, kun tämä on jo valmiiksi särki.